kannattaisi keittää kuumempaa kahvia. Toshikazu Kawaguchin romaani Ennen kuin kahvi jäähtyy vie meidät japanilaiseen kahvilaan, jossa voi matkustaa ajassa, mutta hyvin tiukasti säänneltynä. Tämä on romaani, mutta vähän niin kuin novellikokoelma, koska tässä on 4 tarinaa, jotka kyllä liittyy sinänsä toisiinsa, että niissä on samoja henkilöitä ja muuta, mutta ne on aina nimetty niiden henkilöiden perusteella, jotka tässä sitten sitä aikamatkustusta ja sen mahdollistamaa keskustelua käy. Siellä on rakastavaiset, aviopari, siskokset sekä äiti ja lapsi. Se kahvilahenkilökunnan ja asiakkaiden edesottamuksia sitten seuraillaan, kun on tämmöinen legenda siitä, että siellä kahvilassa pystyy matkustamaan ajassa, mutta sitten kun nämä sitä aikamatkustusta hinkuavat tyypit saa selville, että miten vähäisessä määrin sillä aikamatkustuksella itse asiassa pystyy saamaan mitään aikaan, niin ne onkin vähän nihkeinä. Koska se aikamatkustus tapahtuu vain yhdessä tietyssä tuolissa, josta ei voi sen aikamatkan aikana nousta. Siellä aikamatkan aikana voi vain kohdata ihmisiä, jotka on käynyt siellä kahvilassa. Ja se aikamatka kestää vain niin kauan, kun sillä kahvilla menee jäähtyy. Ja sitten, jos ei juo sitä kahvia loppuun ennen kuin se on jäähtynyt, niin käy huonosti. Tämä on varsin villi lähtökohta, mutta ei mitenkään kauhean villiä menoa. Tämä on semmoinen hyvin tunnelmallinen, en voi sanoa hidasliikkeinen, mutta semmoinen varsin rauhallinen, mutta toisaalta todella todella koskettava, koska näiden aikamatkustusjuttujen pointti on lähinnä päästä keskustelemaan toisen ihmisen kanssa, niin niihin keskusteluhetkiin on latautunut varsin paljon tunnetta, siellä kyllä tulee tippa linssiin herkästi. Tämä on sen verran hyvin kirjoitettu. Tämä idea on nerokas. Toinen osahan on tulossa jo ensi syksynä, joten selvästi kustantajalla riittää luottoa tähän. Ne hahmot on hyvin mietitty. Siellä on se kahvilan vähäeleinen omistaja Nagare ja opiskelujen ohessa duunia painava Kasu, joka sitten hallitsee aika hyvin tämän aikamatkailun selvittämisen ja hoitamisen, ja se aina kaataa sen kupillisen, jolla sitten lähdetään aikamatkustamaan. Se tulee jotenkin toimeen sen kummituksen kanssa. Ai niin, unohdinko sanoa, että aikamatkustusta haittaa myös se, että siinä kyseisessä tuolissa, jolla matkustetaan ajassa, istuu kummitus, joka poistuu vessaan vain kerran päivässä, ja koskaan ei voi tietää, milloin se hetki koittaa. Joten siellä täytyy norkoilla aika tiiviisti siellä kahvilassa, jos et halua siinä aikamatkustuksessaan onnistua. Kahvilan asiakkaatkin on hyvin mietitty. Niillä on kaikilla jäänyt vähän jotain ongelmaa hampaan koloon, minkä voisi aikamatkustamalla ehkä korjata. Tai siis ei voi korjata, koska jälleen kerran yksi niistä säännöistä on se, että tulevaisuus ei muutu. Teit mitä tahansa siellä menneisyydessä, vaikka yrittäisit varoittaa jotakuta läheistä, että hei, älä lähde autolla ajelemaan, rekka ajaa sun päälle, niin eipä auta, se on ruumis edelleen, kun sä palaat sieltä aikamatkalta. Joten siinä lisää syitä siihen, minkä takia aikamatkustaminen tässä kahvilassa ei ole ihan kuuminta hottia, kuten ei ne kahvitkaan valitettavasti. Mitään kauhean isoa ihmeellistä vikaa tässä kirjassa ei oo. Tän premissi on, mikä on. Se kiinnostaa tai ei kiinnosta, no kuten yleensä, mutta tavallaan tämä on hyvin tarkkarajainen juttu, joka kertoo nimenomaan enikä aikamatkustamisesta, vaan siitä, miten se sitten niinku muuttaa ihmisiä, se aikamatkustelu, koska tulevaisuuteen ei voi vaikuttaa enää menneisyydestä käsin, mutta sitten ehkä jotain liikehdintää tapahtuu sen aikamatkustavan ihmisen sisällä. Ja voisi luulla, että mä en pitänyt tästä, koska mä auringon pimeän puolen kohdalla valitin siitä, että ei ole kivaa, kun on aikamatkustustarinoita, jossa menneisyyttä ei voi muuttaa, mutta tässä on se pointti, että tässä se kerrotaan jo etukäteen. Se ei liity millään tavalla siihen aikamatkustukseen sinänsä, ja loppupeleissä ne säännöt on varsin yhdentekeviä sen tarinan kannalta. Ne on tavallaan vaan semmoinen niin kuin kehys, jolla me sitten saadaan
ne henkilöt niihin keskusteluihin ja niihin kohtaamisiin. Ja se on se asian juju tässä. Niihin sääntöihin oikeastaan liittyykin se ainoa negatiivinen puoli tässä kirjassa, koska ne kerrataan tosi monta kertaa. Ne on ensin sinänsä kätevästi siinä kirjan alussa, ennen kuin se varsinainen tarina alkaa. Ne on lueteltu kaikki, joten sä voit palata siihen, jos sä luet vaikka tosi vähissä erin, niin sitten sä pysyt kuitenkin kärryillä. Mutta kun sitten selitetään siellä niissä tarinoissakin, ja sitten tästä jotenkin tulee semmoinen olo, että olisi ollut niinku tavallaan erillinen sarja novelleja alun perin, ja sen takia ne on selitetty niissä kaikissa. Mutta toisaalta sitten ne olisi pitänyt kyllä niinku myös tilisoida sieltä vähän pois. Että eihän se nyt ole iso ongelma, ne on sitten helppo vaan niinku skippaa siitä, kun niitä ruvetaan taas jauhaan. Mutta se oli mun mielestä jotenkin vähän outo, mutta toisaalta tämä liittyy hyvin voimakkaasti siihen tapaan. Ja tietysti tässä on vähän semmoista teeseremonia henkiä, että tietyt asiat tehdään tietyllä tavalla ja se kuuluu siihen kerrontaan, mutta näin länsimaisena lukijana mä en ihan kauheasti tykännyt siitä, mutta se oli aika pieni ongelma. Mun mielestä tämä oli todella loistava, koskettava kirja, johon kannattaa ehdottomasti tutustua. Jopa siinä tapauksessa, että ei ylipäätään aikamatkustamisesta noin niin kuin ideana tykkäisi, koska loppupeleissä tällä ei ole niinkään kauheasti tekemistä aikamatkustamisen kanssa, vaan sillä, että ne ihmiset sanoo asioita, joita ne ei ehkä olisi muissa yhteyksissä päässyt sanomaan tai saanut ulos suustaan. Toki ainahan se aikamatkustaminen on vaan väline niille tarinoille, jotka lopulta kertoo ihmisistä, mutta tässä se on mielestäni hyvin korostettu, koska se aikamatkustus, kuten sanottu, on niin tiukasti säännöstelty. Odotan mielenkiinnolla sitä toista osaa. En tiedä, luenko syksyllä tulee niin kauhean hyökykirjoja. Tämä oli hyvä, mutta toisaalta se rima on tosi korkealla. Että on mielenkiintoista nähdä, että miten Kawaguchi sitten saa niin kuin lisää virtaa tavallaan tästä samasta premissistä, koska tässä on jo niin paljon hyviä juttuja, että miten sitten pystyy niin kuin jatkaan. Koska tässä on tullut tavallaan tässä ekas osassa tosi ilmeisiä tapoja käsitellä tätä juttua, näkökulmia, joten saa nähdä. Mutta tähän kannattaa ehdottomasti tarttua, menkää ja lukekaa.